Woke up this morning feeling fine. Had something special on my mind. Last night I met in... Mä tässä on meidän rekka. Tällä mä ajellaan päivät pitkät ympäri Perthin kaupunkia ja ladataan akkuja kyytiin. In the neighborhood. Oh yeah. Tänne me tuon nämä batterit ja sitten täällä tuota... Täällä päällä se Otto vaan tuota on tuota täällä. Ei muuta te, kun piileksi tuota nukkuu tuolla laatikossa päivät pitkin. Tämä on Mersun paska, niin tässä on tuota laturipaska. Se tekee joku mikä juttu joka ilta, että nämä kiinni. Mekä joutuu siis öisin aina lataamaan akun täyteen, jotta mekä pääsee töihin ja sitten himaan. Ja yleensä tuossa just kotipihassa, niin tuota vilkku ei enää toimi, kun on akku niin lopussa. Niin... Tää on 500! 500. Mekin 3 viikkoa laittanut yhtään videoa ja silloin tilasin tuuja. 500! Minäpä kerron miten mulla on tässä mennyt sitten niinku tälleen niinku aikaisemmin tuota. Minä näytän, tässä on vähän muutama minun projekti mitä mulla on ollut tarkoitus kuvaa. Eka vaihdetaan vaatteet. Noi! Tuossa muutama viikko sitten minä kävin tuolla seksimessuilla. Ja minähän koitin sieltä tehdä videota, mutta ei sitä oikein mitään tullut. Hyvää päivää. Täällä Pertissä on tänään tuota erotiikkamessut meneillä ja minä ajattelin tuota siellä lähteä käymään, joten minä otan teidät mukaan sinne ja päästä näkemään isoja tissejä ja muuta pikku kivaa. Ja valokuvauskia. No, en mä tiedä. Melkoista meininkiä seksuaalista. Kaveri pisi penikselle ja perävaolla tota... Siinä on kuva. Oli se kyllä mahtava. Sitten tuossa joku aika sitten mekä näki ensimmäistä kertaa kengurujaa. Semmosia isoja ja pomppivia jänöjussejahan ne vähän on, mutta... Minä oon saanut uusia kavereita. Vähän paita päällä. Ei, tuolla on hai! Joo. Tuolla on hai! Ojat, tulkaa pois sieltä kielekkeeltä! Tulkaa pois sieltä kielekkeeltä, se on vaarallista! Se on kätevä, kun on 2 puhelinta, niin pystyy aina vaan kun akku toista loppuun, niin ottaa toisen vaan käyttöön. Muuta minä oon vaan työskennellyt ja oottunut, että 500 tilaajaa tulee täyteensä sille, että voi sanoa, että mulla on ollut tämmönen pieni luova tauko tässä meikä elämässä. Meikäläinen on nykyään niin masentunut, että tämän päivän teemaan kuuluu kovasti, kun pelkästään kaljan juonti. Ja pyöräytin minä pizzankin tuossa uuniin just, niin tuota, saan semmoista pikkumättöä. Ja 4 aikaa alkaa jääkiekkopeli, mitä mennään duunikaveritten kanssa katsomaan. Ja sinne pitää olla Suomen kiikarit silloin tuota päässä siinä vaiheessa, joten minäpä näytän teille nyt, että miten sitä kaljaa juu. Eipä tässä ole muuta tullut tehtyä kuin töitä vaan ja... Kyllähän meikä suoraan sanotaan masentunut jätkä on tällä hetkellä. Siis, eihän tässä, tätä elämää meikä lähti karkuun justiin Suomesta, että pitää töitä tehdä. Mutta onhan siinä hyvätkin puolet sitten ne vapaa-ajat. Ne viikonloput sun muuta, mutta viikonloput mulla on mennyt tosissaan ihan täysin tuolla klubeilla. Ja... Hey dude! Levyyttäessä.
Se ei oo yhtään kiinnostanut tuota kuvailla mitään. Mutta nyt on 105! Mutta jos palataan ihan tosissaan, niin kiitos kaikille, jotka on meikän matkaa seurannut tänne asti. Kaikkihan lähti tästä. Tässä nyt ollaan. Mennään huomenna huomiselle, mä varasin tuota lennot sitten tosissaan. Ritari perä. Seuraavana on se Piri Tori. Kaikkihan se löytyy meidän kanavalta, mitä teillä tapahtui siellä matkalla. Ja minä tiedän mitä sanoa tässä vaiheessa. Tämä oli yllättävän positiivinen juttu tähän päivään, että ihan tein innossaan töitäkin ja kaikkea. Toinen juttu. Minä mäkin simmut tässä. Niin minä oon ajattelut leikata ne pois. Ei vaan minäkään silmäleikkauksessa. Mulla on pitkä ollut nyt tavoitteena ja valinta lähti ollut tavoite. Kun olin siellä yökerholla, ja siitäkin löytyy yksi jakso, olin siellä yökerhossa ja sitten en nähnyt ja sitten alkoi vituutta ja elämä oli pyllystä ja niin edelleen. Mutta nyt meidän seuraava matkasuunnitelma on Kambodža, Vietnam, Filippiinit. Vietnamissa siellä mä ajattelin leikkauttaa silmät. Siellä on siis aivan naurettavan hintaisia silmäleikkauksia. 3,5 eurolla saa jo molemmat silmät leikkautettua, jos on joku tarjous tai tämmönen, mutta kuitenkin alle 700 euroa joka tapauksessa tulee maksamaan. Eli meikö aika innoissaan tuosta ihan oikeesti se on tosi iso askel, pieni askel minulle, mutta iso askel ihmiskunnalle. Sen jälkeen meikä ei tarvitse enää läträtä tämmöisillä nesteillä, tämmöisillä minäpä näytän. Sitten jää tämmöistä kaikki poissa. Eikä minun tarvitse näkätä tämmöisiä laseja. Huomaatteko, 10 kiloa on tullut lisää läski. Anyway, meikä koittaa nyt tiivistää tämän näihin sanotuksi 500 spesiaaliksi. Ja minä yritän tehdä parhaani tämän eteen. Ja sanat on olen kiitoksia jokaiselle Hermannille ja Liisalle ja Pirkolle ja Pirkan veljelle ja kaikille jotka edelleen ovat seuranneet kanavalle. Kiitos paljon ja eikä tähän muuta voi sanoa kuin vaan, että she's everything I've been dreaming of. Moro. I walked home and she held my hand. I knew it wouldn't be just a one night stand. So I asked to see her next week and she told me I could. Oh yeah.